No niin, nyt ollaan päästy vihdoin siihen pisteeseen, että ollaan täällä hyvin lähellä sitä pistettä, että jalkaudutaan tuonne maastoon. Lähdetään kohta kävelemään ja tuonne meidän niin sanottuun perusleiriin. Eikö meillä ole, Asko, ihan hyvä tunnelma? On. Kyllä, kyllä. Annatko mun puhelimen muuten siitä hanskilukeudusta? Kiitti. Mä katoin, että mun ymmärryksen mukaan me lähdetään metsäautotietä vaan. Eli nyt ollaan siinä pisteessä, että lähdetään oikeasti maastoon kohti kohdetta ja ei muuta kuin tuohon suuntaan. Minun ymmärryksen mukaan ei ole enää hirveän pitkä matka sinne metsätuvalle sitten, missä lounastetaan. Joo. Kuhmukiviä tiedetään olevan pohjoisen Keski-Suomen alueella noin kymmenkunta. Mitään tutkittua faktatietoahan kuhmukivistä on hyvin vaikea löytää. Erilaisia uskomuksia, tarinoita, myyttejä on liikkeellä sitäkin enemmän. Meitä kuhmukivissä kiinnostaa erityisesti se, että niiden väitetään tietävän vastaukset elämän suuriin kysymyksiin ja salaisuuksiin. Siitä menemme nyt ottamaan selvää. Pojat ompi eksyksissä, nun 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 nun. Korpit nokki silmät päästä, nun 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 nun. Joidenkin teorioiden mukaan kuhmukivien väitetään olevan meteoriitteja. Niillä väitetään olevan myös oma magneettikenttä ja että ne vuotaisivat ympäristöönsä ionisoivaa säteilyä. Mielenkiintoista. No niin, olemme aamupäivän metsässä tarpomisen jälkeen päätyneet tänne niin sanottuun perusleiriin, tänne viihtyisälle metsäkämpälle pitämään pientä evästaukoa, jonka jälkeen jatkamme matkaa tuohon aivan pienen matkaa varsinaiselle kuhmukivelle. Perimätiedon mukaan kuhmukiville uhrattiin aikoinaan erilaisia uhrilahjoja. Kalastajat kalansaaliitaan, metsästäjät metsästyssaaliitaan. Ja jotta kuhmukiveltä saa ongittua ihmisten tietoisuuteen sen suuret salaisuudet, suuret viisaudet, täytyy kuhmukivillä suorittaa erilaisia mystisiä riittejä. Niihin palaamme myöhemmin, kun pääsemme kuhmukivelle. Asko, otas tästä. Nyt ollaan perillä. Asko, ota tästä, laita ihan kiinni. Asko, suutele kiveä. En muuten suutele. Kaitso mitä helvettiä sä touhu. Onko Helena toinen? On 2 tuntia haistellut tuota kiveä. Niinpä. Otas pikkulia lähtee helvettiin täältä. Onko Helenalla toinen? Onko Helenalla toinen? Onko Helenalla toinen? Onko Helenalla toinen? Ootko muuten ennen ollut tämmössä mukaan? En oo. Se tulee aivan paskadokkari. Pojat ompi eksyksissä, nun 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 nun. Korpit nokki silmät päästä, nun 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 nun. Pojat ompi eksyksissä, nun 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 nun. Korpit nokki silmät päästä, nun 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 nun.